Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Niin kuin huomaatte, niin tuolla on ympäristö vähän suojattu, mutta se, että miksi tää on suojattu, niin se selviää aivan kohta. Eli lähdetään kahtoon. Puuttuu pikkupätkä Vilmiltä, armoton kiire tässä. Backwoodsi lähestyy. Etuset on irti. Jarruihin on pistetty loputti osat, eli nuo rauat tuonne. Nyt sitten, kun nämä tarvikelokarit käynyt oikein mitenkään, niin nyt meillä on vuorossa sitten näette irrotus. Sitten näistä rälläköijän nuo alaosat pois näihin alkuperäisiin lokaareihin. Niin sitten niiden istuvuus on muuten niin ihan täydellinen. On niinku alkuperäiset paikallaan. Eli ei kun siis silippuamishommia. Nämä ei ole vielä juuri ruostetta ottanut tuossa. Edelleen on niin mukavan valakkeet kaikki ja vielä yllättävän puhtaanakin pysynyt. Ei huono. Tämä näyttää siihen nähdä aika hurjalta kautta kurjalta, että ihan kohta on näyttely. Ei paljon kiillä. No tuossa reuna kiiltää, kun on kerinyt vielä hioa. Niin. Mutta nämä reunat alkaa olla jo ihan hyvällä mallilla. Kunhan saadaan nämä muolattua ja lakattua, niin sitten on kyllä Kiiltolabran Villelle ihan hirveesti hommia. Ei varmasti tuu mikään maailman tasaisin pinta, kun meikäläinen itse taas lakkailee, mutta onnettomuudessa tätä kun on tehty, niin tässä oli niin paksu lakkakerros, että nyt kun rupesi hiomaan, niin monesta kohin ei mennyt edes lakka puhki. Eli tällä lakalla saatiin tasoitettua pinta, ei tarvi mitään fillereitä tai tämmösiä käyttää. Niin se on ehdoton plussa. Lokarit saatiin tehtyä. Siinä ne on kuivumassa. Voi, se on ollut pitkä päivä tallilla. Onneksi tuli Miika kaveriksi. Siellä on Teippaaja Pro 2.0 hommissa. On tähän uudistettu versio. Siellä on jo kylykin suojattu ja tuulilasi suojattu ja sitten on kittailtu lommoja umpeen. Takalasiikki on jo sieltä ummessa. Lokaareihin on vasta kylkipalat liimmautumassa. Aamuna pitäisi muolata. Ja tässä ruppee pikku kiire tulemaan. No, eiköhän se siitä, onneksi on apukäsiä. Aamuun selvittää. Niin kyllä myö varmaan aamuun selvittää, vaan miten hänelle auton käy. Mutta on siinä tekeminen. No niin minä ajattelin silloin vuosi sitten, kun se muolas, että ei sitä tarvihe ennen muolata. Nyt siitä tullut kerralla niin hyvä ja niin näkyy tulevaa. No mitä se on itse asentajaa mieltä? Tulee parempi kuin uusi. Parempi kuin Saksasta lähtisi. Niin eipähän siinä oikein vaihtoehtoja oo. Ei, tuleepahan ainakin tekijän näköinen. No jos joku on aivan varma, niin se on kyllä just se. Vai joo, ehkä ensi kerralla pitää tosiaan hommata sitä liimalla olevaa muovia. Kyllä se helpottaa tätä hommaa huomattavasti. Jos ei tykkää tietysti ihan välttämättä leikkiä teipin ja paperin ja muovin kanssa menee. Niin, vaan kun se on niin mukava. Mutta onhan meillä tässä aikaa. On. Tunteja on useita. Vuorokaudessa 24 tuntia ja nyt on vielä paljon käytettävissä. Niin, ja sitten kun tarpeeksi venyttää, niin maanantai aamuna kun 8 kerkii jää viimeistään töihin, niin siihen mennessä mullakin on vielä aika monta tuntia. On.
Siitä se. Kunkkukone jäi sinne piiloon. Niin. Kateellisin. Voi. Katsotaan selvittäänkö. Se on sunnuntai-aamu. Illalla viimeiseksi pohjamuolattiin muutamat kohdat, mistä meni entinen pohjamuoli rikki. Ja sitten tuolla oli ovessa lommo. Takaovessa oli kanssa lommo. Niin siihen mihinkä kittiä tuli, niin vejettiin sitten siihen sitten väriä, pohjaväriä pintaan. Eli nyt pitäisi vaan viimeistelyhionta. Sitten suojata talli loppuun, lattiat peitellä ja kaikki muut. Ja sitten ruvetaan muallomaan. Mualit tuli tutusta turvallisesta paikasta. Aatomualit netistä. Eli jos mualihommia, niin sinne vaihdettiin ne entiset lokaarittit tähän paikalleen. Ja kylkipalat on hiottu. Nekin jos mualluu valmiina. Kyllä siitä vielä melkoinen tulloo. Mutta sitten hinkataan loppuun ja ruvetaan vettää väri päälle. No jee! Nyt se alkas näyttää siltä. Eli sinne on pohjamuolia tosiaan vejetty muutaman kohin. Kahdesti rasvan poisto tehty. Silikonin poisto. Nyt sotkemaan muolia ja sen jälkeen liimarätillä sitten vettää vielä viimeiset roskat pois siitä pinnasta. Niin katsotaan minkälainen siitä sitten tulloo. Ei kun vaan sekoittaa. Piti laittaa tuota kuivumisen kiihytintä, koska nämä talliolosuhteissa menee muuten ihan törkeen pitkään, että se kuivaa. Niin käytännössä ohennetaan 20%, kun laitetaan 20% tuota kuivumisen kiihytintä. Mutta siinä se ruppee melko hyvin sekaisin olemaan väriä. Sihtin läpi ruiskuu ja sitten oh yeah. I knelt to pray today, but no one was listening anymore. Do I need to fade away or stay here laying down on the floor? I want to know if you be the shoulder that I need. I want to go, so take me to Neverland. Can you help me find a way? Where is the God that I need? Can I get some help today? Lord, help me with the blood that I bleed. I want. Siinä olikin pikkunen työmaa ja ihan täydellinen siitä ei tullut vielä tälläkään kertoa. Mutta kyllä se nyt on niinku huomattavasti parempi, kun verrattoo siihen mitä se oli vuosi sitten. Jos ajatellaan silloin vuosi sitten, niin se pinta jäi ihan oikeasti älyttömän kauheeksi. Kyllä tässä toki on nytkin roskaa ja sitten on tuolla pari valumaa. Mutta niille ei maha mitään. Ne valumat on helppo korjata ja roskatkin tasoittaa hiomalla, mutta semmonen siitä tuli. Mutta tosiaan älyttömän suuret kiitokset Miikalle, kun kävi kaverina. Ei ois tullut tästä hommasta mitään ilman kaveria. Mulla ois muuten männyt tässä aika paljon pitempään, enkä oo saanut tälle viikonloppua maalia pintaa. Mutta kyllä se nyt edes osaltaan vähän kiiltää. Mutta kyllä se tosiaan niin vielä vesihionan kaipaa, että. Mutta semmonen 30 taas. Tämä on jo 3. kerta kun minä lakkaan tämän auton ja toinen kerta kun minä vedän tähän uuden maalin kokonaan pintaan. Siihen tuli valumia. Mutta muuten
muuten on kyllä ihan jees. Sitten vielä kylkipalojen maalluu ensi viikon loppuna. Ja sittenhän ne saa lätkästä paikalleen. Mutta nyt ainakin näyttää siltä, että mistään kohi ei kiillä pohjamuoli läpi. Niin kuin edelliskerran teki. Eli viime keväänä kun muolasin, niin siltä osio on ainakin parempi. Ja pinta on paljon tasaisempi kuin mitä se silloin oli. Eli siis kyllä tässä vähän virheistä oppii. Tosiaan vaan vähän. Muallulasit päässä, nämä on niin oikein tyylikkäät kakkulat. Mutta eihän siinä, meillä on pikkusen kiire tämän kanssa, mutta se on jännä joka kevät, ihan joka kevät. Vaikka kuin hyvissä ajoin aloittaa jonkun homman, niin kiire tulee siitä huolimatta joka kerta. No, jospa myös saadaan tämä jollekin mallille ennen ekoja näyttelyitä. Mutta kiitos kun katsoit videon, ja tähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilaa kanavaa, niin pistää viimeistä nyt tilluun se. Me nähdään seuraavan kerran ensi viikon loppuna seuraavassa jaksossa. Se on morjes!